niin, mä ajattelin kuvata tässä pienen videopätkän ennen kuin mä lähden tosiaan sinne metsään. Ja tää on niinku enemmänkin semmoinen turvallisuuteen liittyvä videokooste, että mitä mulla on mukana, niin mulla on ensinnäkin tämmönen hyvin yksinkertainen kartta tästä metsästä. Ja mä en ole kovin huolissaan, mulla on aika itse asiassa äärimmäisenkin hyvä niinku suuntavaisto, mikä ei ole hirveästi pettänyt mua elämän aikana. Ja sitten mulla on mukana otsalamppu, taskulamppu ja selfie-tikku. Eli sitten mä pystyn kuvata niinku vähän kauempaa. Ja mulla on tää akku mukana ja johto tähän, jos mun kännykkä tyhjenee. Ja sitten mulla on vielä varakännykkä mukana. Ja mä oon huomannut, että tämmöisissä paikoissa, missä vähän tapahtuukin jotain paranormaalia, ja vaikka ei tapahtuisikaan paranormaalia, niin akku jotenkin tyhjenee yllättävän hyvin. Eilen mä kävin siellä metsän pohjoispuolella, ja mulla silloinkin väheni jo jonkun verran akkupuhelimestani. Mä oon nyt sen ladannut täyteen, ja mulla on ladattu varapuhelin täyteen, että pitäisi niinku ihan kaiken järjen mukaan niinku molemmat ainakin kestää. Sitten yksi, mikä on herättänyt paljon mielenkiintoa, on tämmönen Spirit-chatti-laite. Mä oon Briteistä tämän tilannut yhdeltä semmoiselta kummitusfirmalta. Ja mä oon siksi päätynyt tämmöiseen versioon, mikä niinku antaa tähän aina sanan. Koska mulla on itsellä huono kuulo, niin mä pelkään, että mä en kuulisi siitä nauhurilta niitä ääniä. Niin tästä ainakin sitten näkee tekstinä, että mitä jossain tuolla ulottuvuuksissa sitten on haluttu kertoa. Ja sitten yhtenä turvallisuuselementtinä mulla on tämmönen Rexonan deodorantti. Tämä on villieläimiä varten. Mä ajattelin, että on joku semmoinen suihke, että jos koira hyökkää villiseka. No en tiedä, auttaako tämä enää karhuun, mutta ainakin on mukana. Niin tosiaan se koira sitten, jos se minun hyökkää, niin se saa Rexonasta silmään. Ja mulla oli puukko mukana ja se takavarikoitiin nähtävästi kentällä, koska sitä ei ole enää. Ja mä sanoin silloin, että mulla on semmoinen teräase mukana. Ja sitten mulla on tuolla takana näkyy makupussi. Se on sitä varten, että mä pystyn välillä vähän istuskella, että mun ei tarvitse koko ajan olla ihan seisoskeluasennossa siellä metsässä. Ja mulla oli alun perin suunnitelmana, että mä olisin ihan räväyttänyt kunnolla ja ollut teltassa yötä siellä. Sitten mä tulin vähän toisiin aatoksiin, että mä koin sen teltan, että mä olisin siinä hirveän turvaton, kun mä en näe niinku ulkopuolelle. Ja sitten jos mä nukun siellä ja joku hyökkää, niin jätin nyt sitten teltan pois, vaikka se olisi ollut kyllä tosi huippujuttu olla teltassa siellä yötä. Mutta on tämäkin, että sinne mennään yksin yöllä. Ja olen nähtävästi varmaan ensimmäinen suomalaisnainen, joka siellä yksin on yönsä viettänyt. Uskon vahvasti niin ainakin. Mutta tällaisilla turvallisuusosiolla lähdetään. Ja mä oon ilmoittanut hotelliin, että mä lähden ja tulen yöllä. Ja sitten mä ilmoitan kanssa yhdelle mun läheiselle, kun mä tuun takas majapaikkaan. Ja tästä on mulle majapaikkaa semmonen 6-9 kilsaa. Että mä tilaan Uberin sitten siellä jossain niinku parkkipaikalla. Siellä on mun mielestä nähtävästi jotain parkkipaikkaa. Tai johonkin sopivaan kohtaan, niin tilaan sen. Ja Uberilla mä kans sinne nyt menen. Ja ei muuta kuin
toivotan itselleni turvallista yötä ja uskon, että tästä tulee mielenkiintoinen ja jännittävä yö ja varmasti myös ikimuistoinenkin. Ja tehdään nyt ristimerkit vielä. Lähdetään metsään. Eikö se ole nättiä maisemaa? Mä oon tässä kävellyt nyt varmaan lähemmäs tunnin. Ja mä menen nyt aika tätä metsän reunaa pitkin vielä. Mä katoin, että tuolla kans menee polkuja tuossa metsän puolella ja mä oon osittain kyllä mennyt jo sielläkin. Sen verran alkuinfoa voisin sanoa, että tai toi Uber-kuski oli hirveän huolissaan, kun mä tulin tänne metsään. Ja se yritti puhumaan pitkään ympäri, että mä en lähtisi tänne. Ja yritin kysyä tuohon paikkaan, mihin se mut jätti, että onko se semmonen paikka, mistä sitten pääsee järkevästi tänne metsään. Ja hän ei osannut sanoa, koska hän sanoi, että hän ei ole ikinä ollut tuolla metsässä. Ja pitkään se yritti puhumaan ympäri, että älä mene, yöllä tulee kylmä. Mä sanoin, että mä oon Suomesta, mä oon tottunut kylmään. Ja kaikki, että koirat. No hän ei tietenkään tiennyt, että mulla on kaiken maailman tällaisia apujuttuja. Rexona saattaa pelastaa minut. Ja mä en ole nyt hirveän huolissaan niistä koirista kuitenkaan. Mä oon nähnyt täällä ihmisiä nyt kävelevän vielä. Yöaikaa voi tietenkin olla ihan eri asia. Mutta ihan turvallisin mielin ainakin. Nyt lähden tonne kohti metsää. Moikka! Mä oon nyt jonkun aikaa sitten saapunut tänne Bojana Rotundan aukiolle, joka on siis tämmönen aukio täällä metsän keskellä. Ja tää tunnetaan just siitä, että täällä ei jostain syystä puut ole kasvanut. Eli tää on tämmönen suht ympyrän muotoinen aukio täällä keskellä Hojabatsun metsää. Syy siihen, miksi mä oon nyt täällä, on se, että täällä on koettu eniten niitä paranormaaleja aktiviteetteja. Joten tietenkin näin hulluna täytyy tämäkin asia tutkia ja viettää täällä alkuyötä. Ja mitä täällä on sitten koettu, niin ensinnäkin semmoista henkistä niin kuin levottomuutta ja ahdistusta. Mä itsekin itse asiassa koin vähän semmoista levottomuutta, kun mä saavuin tähän. Tällä hetkellä mun olo on ihan hyvä. Ja tässä ympärillä on ajateltu, että täällä olisi semmoisia portaaleja toisia ulottuvuuksia maailmoihin. Mutta ken tietää, nämäkin on niin kuin tarinoita, jotka elää vuosikymmenien ajan. Ja sitten täällä on nähty ehkä semmoisia hahmoja, niin varjo-olentoja ja tällaista. Ja täällä usein häviää kentät puhelimesta ja multakin on aina vähän väliin hävinnyt ne. Mutta mä koitan pitää täällä sen ekan liven nyt 10 aikaa. Ja let's see. Nyt on aurinko alkanut tehdä hyvin laskua ja kello on suunnilleen 9 luokkaa illalla. Täällä taas lentellään lepakko äsken. Tuolla. Onko toi lepakko? Ai joku muu. Näkyykö täällä mitään? Joo, mä oon täällä Bojana Rotundan tässä mystisessä
aukiossa ja mulla on tässä enää vajaa puoli tuntia siihen liveen. Ja mä ihan jännittää, että miten tää livekin onnistuu, kun mä niin onnistu kamerallekaan mitään laittaa. Mä jo vallan unohdin, että mullahan on tää kummetuslaite mukana. Eli laitetaan tää nyt päälle ja let's see. Laite on nyt onhan se päällä? Ei. Hengitä. Moikka. Mä ajattelin sen verran höpötellä tässä. Itse asiassa tästä kuvaamisesta ei ole tullut oikein mitään, koska täällä on ihan törkeän pimeetä ja mulla on huono kamera ja valaistus. Tässä niinku yritän fiilistellä ja tällaista, mutta pimeää täällä on ja välillä kuuluu jotain jumputusääniä tuolla taustalla. Ja tuo näkyy itse asiassa kaupunkikin nyt, että mä oon aika tässä metsän reunalla. Joo, aikamoinen elämys tämäkin.
täällä katulampun loisteessa ja mä nyt tulin takas tähän paikalle, mihin mä tilasin Uber-kyydin. Tää on tämmönen näköalapaikka tässä metsän reunassa ja kokonaisuudessaan toi oli ihan kiva metsäkokemus. Ei tullut mitään pelottavaa vastaan. Vähän jotain jumputusjuttuja kuuluu musiikkia ihmisiltä ja silloin vähän jännitti, että tuleeko sinne joku porukka ja tekee jotain, kun ei sitä ikinä tiedä. Mutta muuten niin kuin kokonaisuudessaan oli ihan kiva. Ainoa, että mä en nähnyt niitä käyriä puita. Mun kännykkä ei oikein toiminut, se sumentuu aina vähän väliin. Pitäisi olla kunnon valo, kunnon kamera mukana, yökuvaa, että tuolla onnistuu kuvaamaan. Ja mä pidin sen pienen liven, mutta muuten niinku ihan kiva reissu, sanotaan näin. Että tulipahan tääkin tehtyä, on taas yhtä kokemusta rikkaampia. Ei tullut ikäviä koiria vastaan ja joo, tää oli tämmönen reissu ja mua vähän harmittaa, että ei tullut kuvamateriaalia semmoista, mitä mä olisin toivonut, mutta näillä mennään. Tässä näette vähän karttakuvaa tästä Hoia-Baciu-metsästä ja mulla oli tosiaan paperiversiona tää kartta mukana ja mä kävin päivää aikaisemmin ihan päivällä tuolla metsän pohjoispuolella kävelemässä, että mä näin vähän minkälaista maastoa tää metsä on ja kävelin myös siellä metsän keskelläkin. Siellä itse asiassa menee paljon enemmän noita kävelyreittejä, mitä tämä kartta näyttää. Ja sitten varsinaisen yöretken toteutin tämän metsän eteläpuolella ja lähdin tuolta oikealta puolelta, missä on parkkialueita, niin kävelemään ja kävelin osittain metsän reunaa ja sitten vielä metsässäkin. Ja suurimman osan yötä vietin tuossa Poijannan rotundan siinä aukiolla ja sitten jossain vaiheessa lähdin kävelemään takaisin starttipaikalle ja siinä vähän eksyinkin matkalla ja osittain kävelin sitten metsän reunaa ja välillä metsässäkin. Mutta tältä näyttää tosiaan kartta kyseisestä metsästä.